Joo, ja Heinolan tehdas, tuotantolaitos. Ja täällä ne menee ne tavarat, näitä ei saa kukaan hyödyntää täällä millään tavalla. Ja murskaimen läpi toisin kuin SER-direktiivi edellyttäisi. No, ehkä tähänkin joskus jonkunlainen muutos tuota saadaan tähän tilanteeseen. Kohtahan se aukeaa se suunnistussivustokin, että pääsee niin kuin lukee vinkkejä, että miten maastossa suunnistetaan, kun mä päätin lähteä nyt tässä kuntoilemaan. Kuntoilemaan ja ihan suunnistussivua tässä odottelen, että pääsis vinkkejä lueskelemaan ihan netistä.